Eli jos meillä on joku funktio ja tiedetään se funktion sääntö, niin sen sääntöön pystytään helposti sijoittamaan muuttuja arvoja, saa niitä funktioarvoja, mutta jos meillä ei ole sitä funktion sääntöä tiedossa, vaan meillä on jotakin funktioarvoja ja muuttuja arvoja, mitä me tiedetään, että mistä muuttuja arvosta tulee mikäkin funktioarvo, niin katsotaan semmoinen tapaus. Eli meillä on joku funktio, ja sitten me saadaan sieltä arvoja, ja meidän pitää miettiä se sääntö. No, meidän pitää vähän rajata tätä tilannetta. Eli se funktio voisi olla nyt semmoinen funktio, missä on vaan tiettyjä laskutoimituksia. Eli ja ne tekee syöttelee laskutoimituksia, siis plus, miinus tai kerto tai jakolaskuja. Nämä kaikki funktiot voidaan kirjoittaa nyt niin, että tuo funktion sääntö on tiettyä muotoa. Ja kirjoitetaan vaikka, että nämä funktiot voidaan kirjoittaa muodossa. Ensinnäkin se funktio, se on joku fx, ja se on joku luku a kertaa x plus joku luku b. Mutta a:ta kutsutaan muuttujen kertoimeksi. Ja b:tä tuossa kutsutaan vakiotermiksi. Niin kannattaa siinä laittaa. Ja voidaan tarkastella vaikka jonkunlaista esimerkkiä. Eli jos meillä ei ole tiedossa, että mikä se sääntö on, niin silloin meillä on tiedossa ainakin, että jollakin syötteellä saadaan joku funktioarvo ja niin edespäin. Laitetaan vaikka taulukossa, että millä syötteellä saadaan mitäkin arvoja. Otetaan vaikka semmonen onnellinen tilanne, että meillä on syötteinä tässä rakkeessa 1, 2 ja 3. Ja sitten meillä on funktiona, meillä voisi olla vaikka funktioarvona -2, 1 ja 4. Ja mulla on tämmönen pieni Excel-ohjelma. Eli jos meillä on funktio tätä muotoa, niin silloin mä voin laittaa tänne vaikka a sijalle arvot ja b sijalle arvot, niin mulla laskee tää taulukko-ohjelma suoraan, että mitä funktioarvoja saadaan milläkin syötteellä. Ja nyt jos syöte on 1, niin silloin funktioarvot, eli toi a:n arvo nimenomaan on tuolla 1. Se nyt tarkoittaa sitä, että se kertoo muuttujaa, jolloin 1 kertaa 1 on 1, 2 kertaa 2 on 2, 3 kertaa 3 on 3. Jos se on a on 2, niin silloin tämä funktioarvo aina lisääntyy 2. Jos se on 3, se lisääntyy 3. Jos se on -2 esimerkiksi, niin silloin se vähenee 2. Okei, ja jos se on vaikka 100, niin se lisääntyy. Sille on 100. Okei, toi a-luku kertoo siis paljon, se koko ajan lisääntyy. Mennään takaisin tuohon funktioon, mikä meillä oli kyseessä. Eli aina kun mennään askel eteenpäin, eli syötteestä 1 syötteeseen 2, niin silloin toi funktioarvo lisääntyy jollain arvolla, ja se on 3 tuossa tilanteessa. Tässäkin se on myöskin 3.
huomioitava on myöskin, että nämä syötteet on nyt valittu silleen, että nämä aina lisääntyy 1. Ja nyt tämä A:n arvo tuolla on sitten vastuusta tästä funktioarvojen suurenemisesta. Jolla voidaan periaatteessa kirjoittaa vaikka, että ne suurenee siellä nytten 3. Kun syötteet suurenee 1. Nyt tarkoittaa sitä, että sen A:n tuolla funktiossa sen on pakko olla toi 3. Mitä se tarkoittaa siinä funktiossa, niin jos me kirjoitetaan se funktio, niin sehän näyttää sellaiselta, että se A kun on 3, ja nyt tulee pikkasen himmeillä. Siellä on A3 ja sitten siihen plussataan joku B. Nyt me ei tiedä vielä sitä B:tä. No, jos me laitetaan tuohon funktioarvo 1, eli funktio, jos sinne laitetaan tuo 1, niin silloin tuo 3 kertaa 1, niin sinne jää enää vain 1 luku. Se on toi B. Ja tästähän pitäisi tulla vastaukset tuon taulukon mukaan 1, kun sijoitetaan 2. -2. Joo. Ja tää ei ole siis 6, tää on edelleenkin B. Tässä tää on kirjain B. Ja meidän pitää tuon kirjain B:n paikalle laittaa joku luku, että toi päättelee 3. Siihen pitää summata joku tosi pieni luku, että saadaan -2. Ja paljon tuosta 3 pitää vähentää. Eli tää koko hökötys tässä on 3. Niin silloin periaatteessa voidaan päätellä jo, että sitä 3 pitää vähentää 5. 3 miinus 5 on siis se -2. Jolloin siis se B:n täytyy olla -5. Eli silloin me voidaan kirjoittaa nyt se funktion sääntö. Se funktion sääntö on siis, siinä oli A on 3 ja B on siis -5. Jos mennään takaisin, eli 3 ja -5, mennään takaisin tähän ohjelmaan. Eli 3 ja -5. Joo, sit saadaan samat tonne funktioarvot. -2, 1 ja 4. -2, 1 ja 4. Jes, se on oikein. Eli jos te määrittelette funktion sääntöä periaatteessa ensimmäisenä, katsotaan, että paljon toi funktion arvo suurenee.
Ja tää on siis silloin, kun se muuttuja eli tää muuttuja voisi suurentua esimerkiksi vaikka 2, jolloin olisi vähän erilainen tilanne. Eli silloin se näyttäisi siltä, että täällä olisi 1 suurennus 2, jolloin tulisi eka 3 ja sitten tulisikin 5 ja sitten tulisikin 7, jolloin nämä vähän suurenee enemmän. Eli kannattaa aina miettiä, että paljon se funktio suurenee silloin, kun jos tuo syöte suurenee siis 1. Toinen asia on se, että sijoitetaan se a sinne funktioon. Ja sitten ratkaistaan. Tai voitaisiin päätelläkin. Ja nyt me ratkaistiin sillä tavalla, että me tehtiin sinne sijoitus. Eli se sijoitus on nyt se ratkaisu. Ja sitten tämän jälkeen me voidaan kirjoittaa se funktion sääntö. Ja sitten tätä pitää nyt tehdä sitten varmaan itsekin kokeilla, miten se toimii.